tuo jo suhteellisen korkea mäskäyslämpötila ylös. Ei uskalleta mennä noin ylös, mutta sitä varten me ei ole niin hyvä runko tässä pienessä neipassa. Suhteellisen hyvä runko pieneen olueeseen. Tänään tuli tehtyä lisää neipaa. Mä antelin neippistä ipaa 900 litraa. Kuivahumalaa tipahtaa aika lailla tuonne pohjalle. Me saadaan hiukan sitten enemmän irti, kun me pidetään ne siellä liikkeessä. Ehkä yritetään joltain seppateemalta niin keksiä, mutta sit ehkä vaikea ihan suoranaisesti johdantaa niitä siihen. Et sellaisia suomalaisia asioita yritetään saada, esimerkiksi helle on silloin. Tykkää raikkaasta oluesta, mikä se raikkaampi esimerkiksi kuin vehnäolut, niin mun mielestä se on hyvä vehnäoluen nimi. Meillä on nyt jo 6 vai 7 eri olutta ja meillä on joka kuukausi tullut uusi olut. Et jos tämmönen tahti jatkuu, niin katsoo nyt, kyllähän täytyy nyt vähän palata noihin vanhoinkin. Että... Totta kai. Sanoisin, että varmaan että tupla ipa on varmaan oma niin se juttu, vähän vahvemmat ipat.